Hyvää huomenta täältä ruokapöydän äärestä ja hyvää huomenta Tarja Turunen. No hyvää huomenta. Sulla oli keikka äskettäin Musiikkitalolla. Kuinka pitkään sä ehdit nyt viipyä Suomessa? Sunnuntaihin asti ollaan. Tässä tehdään haastattelua, promootiota uuden albumin myötä ja nautitaan tästä Suomen todella lämpimästä säästä, mikä meitä täällä odottiikaan. No, on kyllä ihan mahtavat kesäsäät, epätyypilliset. Mutta sä olet täältä sitten matkaat eteenpäin maasta toiseen. Minkälainen reissu sulla on nyt sitten edessä tällä kertaa? No nyt tästä lähdetään sunnuntaina Venäjälle takaisin itse asiassa, että meillä oli siellä jo pari konserttia Moskovassa, Pietarissa, mutta nyt jatketaan vielä 2 konsertin myötä sinne ja sitten mulla alkaa semmoinen parin viikon promootiokiertue Euroopassa, että maasta maahan ja pääkaupungista toiseen lennetään ihan parin päivänkin säteelle ja sitten Etelä-Amerikkaan jatkamaan näitä Beauty and the Beat-kiertuetta. No huhhuh. No huhhuh, niin. Se on ihan normaalia Turusen arkea. Turusen arkeen kuuluu aika paljon nyt tätä keikkailua ja kuuluu myös tuore baby, Naomi. Onneksi olkoon. Kiitos. Miten onnistuu tämä keikka-arki pienen lapsen kanssa? Siis se onnistuu, kun sattuu olemaan aivan ihana tapaus tämä lapsi. Sekä onnistuu myös senkin myötä, että aviomies on mukana matkassa. Että ei se varmasti muuten onnistuskaan siinä mielessä, että isästä on kyllä ihan äärimmäisen suuri apu. Että meillä ei vielä niin kuin näissä klassisissa konserteissa ei ole ollut edes lastenhoitajaa matkassa. Että isä on kyllä hoitanut hommansa kyllä hirveän hienosti. Mutta sitten noilla rock-konserttikiertueilla, niin siellä on toki lastenhoitajakin oltava. Miten hän sitten suhtautuu hotellielämään? Ihan loistavasti. Kyllä niin kuin aamulla herätessään aina katteleena, että missäs nyt ollaan. mutta ihan siis ei ollut mitään. Hän on niin nukkuu yöt hyvin, syö hyvin ja tosi positiivinen. Syli vaihtuu, että ei vierasta ihmisiä. Että tosi niin kuin semmoinen, hänestä tulee varmaan hyvin sosiaalinen tyttö. No, hänestä tulee varmaan myös aika musikaalinen tyttö, voisi kuvitella. Saas nähdä. Sen näkee sitten. Hyvin paljon ainakin tekemisissä musiikin kanssa päivittäin hän on. Sulla on myös musiikillisesti kaiken näköistä uutta mielenkiintoista, mutta tässä kohtaa taitaa tulla meidän eteen jotain herkkuja. All right. Wow. Kiitos. Eli juotta, vasikkaa ja röstiä, oikein hyvä ruokailu. All right. Maistellaan tässä. Katsotaan, minkälainen herkku meillä on tässä edessä. Tässä on nyt jo melkein argentinalaiseksi lihansyöjäksi tullut. Niin joo, totta. Sä oot varmaan aika kokenut pihvinsyöjä. Karppaat sä muuten? En. Mutta pihviä syöt kuitenkin. Ai onpa hyvä. Niin. Ihan loistavaa. Minkälaisia ruokailutottumuksia sulla on? Kuinka tarkka sä joudut olemaan syömisestä, jotta figuuri pysyy hoikkana? No hoikkana ja hoikkana. Siitä voi olla montaa mieltä, mutta se, että toki konserttipäivinä niin me syön aika kevyesti, koska sitten se olo konsertissa voi olla tosi kurja, jos on syönyt liian raskaasti. Mutta ylipäätänsä kyllä yritän syödä hyvin terveellisesti ja hyvin monipuolisesti, koska mä oon huomannut sen, että Argentiinan muutto on vaikuttanut myös mun ruokailutapoihin niin siinä mielessä, että mä syön kyllä paljon terveellisimmin siellä. Terveellisemmin kuin Suomessa? Niin. Jotenkin se on jännä ollut siinä mielessä, että siellä on paljon, ehkä se ruoka on likaisempaa, voi sanoa näin, että se on paljon niin kuin liha on niin kuin lihana ja se lätkätään pöytään ja se on siinä. Ja paljon niin kuin muutakin semmoisia, tulee syötyä paljon enemmän kasviksia. En tiedä mistä se johtuu, mutta tänä päivänä paljon enemmän kuin mitä aikaisemmin. Sä olet myös myymässä sun Kuusankosken kotia. Onko susta nyt sitten tulossa ihan kokonaan argentinalainen? No ei musta varmaan kokonaan argentinalaista koskaan saa leipomallakaan, että kyllä tietysti mulla on suomalainen sielu, mutta se, että koti on tänä päivänä Argentiinassa ilman muuta ja mä nautin kyllä siitä elämästä siellä. Vaikka onkin kyse miljoonakaupungista ja sitten semmoista hälinästä ja huminasta jatkuvasti, mutta siellä on niin paljon elämän värejä ja myöskin sitä melankolisuutta. Suomalaista sisuakin löytyy. Eli sopii sun sielumaisemaan. Kyllä. Miten tämä sitten resonoituu sun tuoreeseen musiikkituotantoon, koska sinnehän on nyt ilmeisesti luvassa ainakin otsikon mukaan lisää värejä, Colors in the Dark, pimeän värit. Mitä se tarkoittaa, että sinne tulee värejä? Juuri tuota pimeän värit, että on kyse eritoten rock-albumista, missä joissain kappaleissa pauhaa heavy-kitaratkin, mutta
erittäin paljon värejä. Sitä on paljon sinfonista elementtiä matkassa mukana ja paljon positiivisuutta. Oikeastaan, että nyt ei niinku synkistellä, vaan mennään suoraan asiaan ja mennään vähän niinku väärän tienkin kautta, että siellä on paljon semmoista vähän progressiivisempaakin tavaraa matkassa, mutta minä nautin siitä, että se albumi tekee mulle äärimmäisen hyvän mielen ja uskon myös siihen, että sitten kuulijatkin sen saa sitä myötä. Semmoinen myös vähän yllättävä asia tuossa paljastui, että sä olet siis tekemässä klassista levyä, mikä on ensimmäinen klassinen levy, ainakin mun tietääkseni, mitä sä oot koskaan tehnyt. Kyllä. Miltä tuntuu siirtyä nyt, voisi sanoa, ikään kuin paluu juurille, klassisen koulutuksen saanut ääni siirtyy klassiseen lauluun? Se on tosi ihanaa, koska klassinen musiikki kautta aikain on pitänyt minun niin kuin hyvissä kuosissa ja hyvässä laulukunnossa ennen kaikkea. Että se on niin kuin klassinen sekä rock-musiikki, niin niillä on eri vaikutus minuun niin sanotusti laulajana. Että klassinen musiikki on aina se, että joka on pitänyt minua, niin kuin laittanut minua tekemään töitä oman ääneni kanssa ja että sehän ei lopu koskaan. Että mä käyn tänäkin päivänä laulutunneilla vielä, milloin on aikaa ja oikeasti kontrolloin itteeni jatkuvasti siinä omassa laulamisessa, että se kontrolli ei petä koskaan. Rockmusiikki taas antaa mulle semmoisen vapauden ja ilon ja pääsee vähän niin kuin tuulettamaan siinä mielessä. No ihanasti balansissa. Mä nautin sitä ihan hirveän paljon. Kuulostaa todella hyvältä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin me jäädään tänne maistelemaan näitä herkkoja ja seuraavaksi vuoroon uutiset.